tervetuloa jälleen mun kyytiin. Tällä kertaa on Floridassa ja alla on 2023 mallinen Ford Mustang avoauto. Tää on itselle aina ollut semmonen unelmien auto ihan niin kuin pikkupojasta asti. Ja nyt kun tuli vihdoinkin tilaisuus tämmönen ottaa vuokralle, niin täytyyhän se sitten napata. Tää on hintaluokaltaan samaa luokkaa kuin MG ja Vitonen maksaa Suomessa, eli täällä Jenkeistä on vähän reilu 30 000 dollarin auto. Ja tässä on 310 hevosvoimaa, joku 300 newtonia vääntöä, uusvaihteinen automaattilaatikko. Ja täytyy sanoa, että amerikkalaiset osaa kyllä ton automaattilaatikon tehdä viimeisen päälle, on kyllä niin mahtava ajella, että tosi kauniisti vaihtaa. Ja penkit on aivan todella hyvät istua, todella mukava auto ajella. Jos jotain kaipaa MG5, niin nimenomaan nämä penkit kyllä vaihtaisin tästä Mustangista heittää. Tuo ajoasento oli heittää niin kuin aivan täydellisen hyvä tässä Mustangissa. Ohjaustuntumaa pystyy muuttamaan. Käytännössä se onnistuu helpoiten sille, että normimoodista vaihtaa sporttimoodiin. Taikka sitten ihan track mode löytyy vielä hurjempaan menoon. En ole vielä hirveästi päässyt testailemaan, mutta tuossa ohituksia kun on tehnyt, niin vähän pidempään tietysti miettii kuin sähköauto, mutta sitten se ärähtää ja kulkee ihan kivasti. Ei tälläkään niin kuin jalkoihin, ei todellakaan jää. Taas tuo sporttimoodi päälle. Kokeillaan mitä tää lähtee. Että todella mukava peli ajella. Tämmösen vuokraaminenhan ei ole mitenkään älyttömän kallista Jenkeissä. Niin kuin täydellisten vakuutusten kanssa laskeskeli, että tää tulee maksaa noin 60 euroa päivässä. Eli siihen nähden niin oikeasti saa aika kivan auton, pääsee fiilistelemään. Tavaratila ei ole järjettömän suuri, mutta pienellä kikkailulla kyytiin sai mahtumaan 2 matkalaukkua ja noin pari reppua, mitä oli käsimatkatavarana. Sehän tossa on hauska kuitenkin, että toi tavaratila pysyy samankokoisena, vaikka kato laskee alas. Se on ihan mukava juttu. Siellä jää tila repulle. Yksi auton ärsyttäviä ominaisuuksia on start-stop-automatiikka, mikä vähän turhaakin hätäisen sammuttelee autoa, niin ensimmäisen kannattaa aina napsauttaa se pois päältä, niin tuhannesti mukavampi ajella. En voinut kehua itse olevani mikään huippuasiantuntija, mutta äkkiseltään sanoisin, että laadussa Mustangi kyllä häviää pikkasen eurooppalaisille autoille. Et tosiaan perusmuovisuus on ihan ok. Että se on aina ollut näissä amerikkalaisissa ymmärtääkseni. Mutta se mistä niinku huomaa pieniä eroja, niin jotkut muoviosat selvästi niinku, niissä on pieniä rakoja, mitä mun mielestä ei yleensä eurooppalaisissa näy. Ja jopa se kiinalainen autokin näyttää osittain laadukkaammalta. Samaten niinku, tää on vähän reilu 5000 mailia ajettu auto. Niin takakontissa repsottaa jo tiivisteet sun muuta. Mutta totta kai vuokrakäytössä auto on paljon kovemmilla. Melkein kaikki toiminnothan tässä autossa on ton näytön takana ihan nykysuuntauksen mukaisesti. Että noin muutama nappula on jätetty ja niistäkin oli vähän miettimistä, että mitä ne tekee. Sitä on hauska, miten tää koko paneeli heiluu. Tääkin häkkyrä tässä näin. Mutta tuolla sai sen start and stopin pois. Tuolta pystyy rajattomasti muokkaamaan graafista ilmettä. Ja hauska, en tiedä mitä hyötyä. Luistonestot pois. Toi luultavasti on ohjelmoitava painike.
ja tuolta sai vähän tehokkaammin ilmaa sitten tuulilasille. Itse tykkäsin auton ulkonäöstä ihan älyttömästi. Mun mielestä se on todella onnistunut muotoilu. Et siinä on hyvin paljon tunnistettavaa vanhaa 60-luvun Mustangia edelleenkin. Ja silti samaan aikaan se on tosi modernin näköinen. Auton tunnistaa, tai siis löytää parkkipaikalta mukavan helposti, koska kyllä se edelleen erottuu edukseen. Yksi juttu, mistä en tykkää tässä uudessa, niin on tämä nykymuodin mukainen niin pelkkää näyttöä, kojelauta. Vanhemmassa Mustangissa, siinä noin 5 vuotta vanhassa, niin oli selvästi vielä näkyvissä ne 60-luvun muodot. Ja tämä on tämmöinen tyypillinen nykymallin mukainen pelkkää jättinäyttöä, niin tästä mä en itse hirveästi tykkää. Mustangin ajotuntuma on parantunut huomattavasti verrattuna edelliseen sukupolveen. Ratti on paljon tunnokkaampi kuin edellinen malli. Olisinko 5 vuotta vanhaa autoa ajanut edellisen kerran. Ohjaus on tosiaan mennyt ison hypyn eteenpäin. Muistelen, että se oli aivan yliherkkä se edellinen Mustangi, mitä on ajanut. Ja tää on taas tosi tunnokas tää ohjaus, mikä oikeastaan ihmetyttää, kun katsoo, kuinka valtavan korkeaprofiiliset renkaat tässä oletuksena alla. Mukavahan tää on tietysti niiden renkaiden takia, mutta silti rengas äänet tulee aika kovaa läpitte. Tietysti riippuu aika paljon teistä, että nämä betonitiet on äänekkäitä, mutta sitten taas kun mennään asfaltilla, niin on huomattavasti hiljaisempi. Ei yhtään hassumpi. Polttoainetalous on ihan uskomaton, että se menee noin matka-ajossa 40 mailia per gallona. Eli äkkiseltään, kun tuossa mä laskeskelin, niin se ei ole kuin 6 litraa satasella. Eli auto kulkee ihan naurettavan pienellä. Sitten siellä oli tietysti välillä aika pahojakin ruuhkia. Niissä kulutus tietysti vähän nousee. Se oli noin 25 mailia per gallona. Eli noin 9,5 litran kulutuksessa ollaan silloin. Mun mielestä on todella, todella vähän se. Autolla tuli ajettua noin 1100 mailia. Ja täytyy sanoa, että tykkäsin kyllä ihan joka hetkestä. On kyllä kiva auto. Suosittelen ehdottomasti kokeileen, jos vaan joskus tulee tilaisuus. Pystyy pidempäänkin matkaa ajaan, jos vaan matkatavarat mahtuu kyytiin. Erityisesti tykkäsin auton ulkonäöstä. Se on tosi näyttävä, klassinen, tunnistaa Mustangiksi. Auton ajettavuus oli tosi hyvä. Sitä oli helppo ajaa ruuhkassa, ahtaispaikoissa, kuten myös isolla tiellä. Teho oli aivan riittävästi, ei mitään ongelmaa. Jos hakemalla jotain huonoa hakee, niin on just ehkä ne pienet miinukset laatuvaikutelmassa. Ja ehkäpä toi voimalinja ei ole aivan täydellinen tähän autoon. Se pikkusen tuntuu kompromissilta. Autohan on supermoderni sisältä, mutta sitten taas se polttomoottori ei toimi niin saumattomasti kuin voisi toivoa. Totta kai nykyiset päästömääräykset on ajanut siihen, että siellä on ne start-stop-automatiikat, jotka kiusaa koko ajan. Ja jouduttu tekemään todella monimutkaisia ratkaisuja moottorille, tommosiin kulutuslukemiin on päästy. Pitkäs juoksus mietityttääkin juuri se, että miten tommonen moottori kestää. Et melkeinpä, jos tämmöistä autoa olisin ostamassa, niin olisin tosissaan kiinnostunut siitä V8:sta ehkä enemmän. Se jotenkin sopii tähän autoon ehkä hieman paremmin. Nyt kuitenkin, kun puhutaan vuodesta 2023, niin toivottavasti kukaan Mustang-fanaatikko ei nyt laita mulle tappouhkauksia, mutta mun mielestä tämä auto olisi todella mielenkiintoinen nähdä myös täyssähköisenä versiona.
veikkaan, että ostajia löytyisi myöskin sille vaihtoehdolle. Sitä tietysti toivon, että se vanha perinteinen V8kin siellä pysyisi mukana ainakin vaihtoehtona, koska kyllähän Mustangin V8 on hieno. Kiitos, kun katselit tämän tämmöisen erikoisjakson. Sovitaan, että tämä on vaikka tämmöinen jouluspesiaali. Ei muuta kuin hyvää joulua kaikille ja oikein mukavaa uutta vuotta myös. Uusia videoita tipahtelee taas jossain vaiheessa, kun intoa ja aikaa riittää. Moi moi!